Hänessä oli elämä, ja elämä oli ihmisten valo. Valo loistaa pimeydessä. Pimeys ei ole saanut sitä valtaansa. Jeesuksessa siis oli ihmisten elämä ja valo. Elämällä ja valolla on yhteistä se, että ne molemmat pyrkii leviämään ja menemään uusille alueille. Valo on voimakkaampi kuin suurinkin pimeys, ja elämä on voimakkaampi kuin kuolema. Näin ollen siis sun sydämen pimeys, kuinka kovana sen koetkin, niin se ei voi koskaan olla niin suuri, etteikö Jeesus voisi sitä valaista. Ja vaikka kokisit, että sun usko on ihan kuollutta, niin se ei koskaan voi olla niin kuollutta, ettei Jeesus voisi saada sitä jälleen elämään ja virkoamaan.